merkitsee sellaista suurtapahtumaa, suunnistuksen juhlaa joka vuosi. Se on niin kuin joulu. No periaatteessa riippuu siitä, että kumpana vuonna sitä kaksi kertaa tullut voitettu, niin 99 jälkeen, niin se oli hienoa, mutta oli myös pettynyt olo oman osuuden jälkeen. Ja sitten taas 2003, kun lähdettiin voittamaan kilpailua ja kaikki teki sen, mikä piti, niin silloinhan se oli aivan mahtava tunne. No etenkin ainakin tähän nyt tulevaan supikkoon, niin ehkä tärkein on se, että muistaa jokaisella rastivälillä tehdä se suunnitelma ihan rastilla ja lähteä vasta sitten toteuttamaan sitä.